Hyvät ystävät, yhtiö on nyt hyvässä kunnossa, yhtiö on paremmassa kunnossa kuin koskaan. Kolmannen neljänneksen tulos oli 22. peräkkäinen kvartaali, kun me on parannettu tulosta. Se on yhteensä 5 vuotta ja 6 kuukautta, kun me on parannettu tulosta. Ja tietysti me sihdataan tästä eteenpäin, tehdään töitä sen eteen, että yhtiö tuottaa hyvin ja sitä kautta omistaja-arvoa. Lyhyesti käyn strategisia asioita, ehkä vähän kuvaan siitä, mitä yhtiö on tänä päivänä ja kasvuhankkeita, mihin yhtiö menee ja sitten lopulta sitä tulosta ja arvon tuottoa, mikä tietysti sitten on tärkeää osakkeenomistajien ja meidän omistajien kannalta. Me törmäämme UPM-läisiin tuotteisiin lähes päivittäin. Me tehdään arkipäiväisiä tuotteita, niin kuin tästä kuvasta näette. Meidän tuotteet on kierrätettäviä, uusiutuvia ja sillä tavalla me toimitaan siellä siinä päässä tätä ilmastotalkootakin, joka korvaa fossiilisia raaka-aineista tehtyjä tuotteita. Ja tämä on yksi asia, jota me tehdään. No toinen päähän tietysti on se, että me ollaan erittäin iso metsien omistaja ja tehdään isoja hiilinieluja. Muun muassa Uruguayhin me on rakennettu 20 vuoden aikana 25 miljoonan kuutiometri hiilinielu, joka tietysti palvelee sitten liiketoimintaa, mutta se 25 miljoonan CO2-tonnin hiilinielu on ja pysyy. Ja jos sitä niin kuin suhteuttaa, niin Suomen vuosittaiset päästöt on yli 60 miljoonaa tonnia, niin merkittävä tuottaja sielläkin. Mutta tuosta näkyy hyvin meidän tuoteportfoliota. Siellä on tarroja, siellä on erikoispapereita, sanomalehti- ja aikakauslehtipapereita, toimistopapereita ja sitten sellun kautta lähes kaikki mahdolliset tuotteet kaiken kaikkiaan. Me toimitaan, me ollaan globaali yhtiö, me toimitaan laajasti. Meillä on 54 tuotantolaitosta 12 eri maassa ja meitä on 19 100 ihmistä. Meillä on osakkeenomistajia laajasti 30% Suomessa, josta puolet on yksityisomistajia ja puolet institutionaalisia. Sitten toiseksi suuri on Yhdysvallat, Eurooppa, muu Eurooppa ja Suomen ulkopuolella on kolmanneksi suuri ja sitten nykyään jo kaukomailla Aasiassa on noin 10% meidän osakkeenomistajista. Yhtiön liiketoimintamalli on hyvin erilainen kuin monella muulla tällä toimialalla. Me ollaan jaettu oma liiketoiminta 6 eri liiketoiminta-alueeseen. Meillä on kaiken kaikkiaan tämä malli rakennettu sillä tavalla, että jokaisella liiketoiminta-alueella on oma markkina. Ja sitten tietysti, kun on oma markkina, niin on tietysti vastuu myös kustannuksista ja sitten raaka-aineen hankinnasta globaaleilta markkinoilta. Meillä ei ole siis sellaista politiikkaa, että sisällä tuotettu sellu on pakko käyttää sisäisesti. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä muun muassa paperi käyttää 2/3 sellusta, mitä ne käyttää, niin ostettuna ulkoa. Ja sellu myy taas sitten 2/3 omasta tuotannostaan globaalisti eri paikkoihin. Eli me pystytään hyvin paljon optimoimaan se sillä tavalla. Sähkössä meillä on niin myös, että sähkö myydään skandinaavisille markkinoille ja sitten jokainen liiketoiminta ostaa sitten markkinalta vastaavasti ja myös suojaa sen. Myynnissä suojataan niin kuin energiabisneksen kautta ja sitten taas ostossa sitten toista kautta, eli silloin katsotaan sitä, että miten pitkäaikaisia toimituksia saadaan. Tässä näkyy yhtiön tuo piirakkakuva on, mistä yhtiön liikevoitto tulee. Tämä on 17 kuva koko vuodelta ja näette, että meidän niin kuin vertailukelpoinen liikevoitto oli noin 1,3 miljardia, miten se jakaantuu eri liiketoimintojen välillä. Ja sitten nämä muut kuvat oikeastaan kertoo yhtiön kasvusta, niistä tuotteiden markkinakasvusta. Ja niin kuin noista nähdään, meillä on erittäin hyvä markkinakasvu, pois lukien kommunikaatiopaperit, eli se perinteinen graafisten papereiden alue, jossa markkina laskee noin 4%. Muuten me puhutaan raflatakin tuotteissa, eli meidän tarraliiketoiminnan tuotteissa noin 4% globaalista kasvusta erikoispapereissa, jossa meillä on, me ollaan maailman suurin tarran taustapaperivalmistaja ja iso toimistopaperien valmistaja Kiinassa, niin siellä noin 4% kasvua.
energia, joka on skandinaavinen business, noin 1% kasvua. Ja sitten jos katsotaan tätä biorefiningin bisneksiä, eli sellua, biopolttoaineita ja sahatavaraa, niin sielläkin sellulla on noin 3% kasvu. Ja kun sellumarkkina on 65 miljoonaa tonnia, niin kuin globaali markkinasellu, niin siitä 3% saadaan se, että ollaan yli 1,5 miljoona vuosikasvussa, eli joka vuosi tarvitaan uusi sellutehdas tuota kysynnän kasvua tyydyttämään. Biopolttoaineissa se on erittäin vahvassa kasvussa. Tänä päivänä, jos katsotaan koko tätä sektoria, niin siellä kysyntä kasvaa vauhdikkaasti osin sen takia, tai pitkälle sen takia, että myös regulaattori on laittanut biopolttoainevelvoitteita. Mutta kyllähän jos me näitä katsotaan 2030 tavoitteita ilmastopäästöjen vähenemisessä, niin me tarvitaan kaikkia kolme. Me tarvitaan niitä sähköautoja, me tarvitaan tätä biokomponenttia, joka korvaa öljypohjaisia tai raakaöljypohjaisia polttoaineita, ja me tarvitaan nykyautojen, moottoreiden tehokkuuden parantamista. Ihmiset useasti ajattelee vain, että joko tämä sähköistyy kokonaan tai tähän tulee pelkästään joku biokomponentti, niin me tarvitaan kaikki nämä kolme asiaa, jotta se toteuttaa sen päästövähenemän, mitä me ollaan muun muassa Euroopassa, koko Euroopan tasolla yhteisesti sovittu. Ja iso osa siitä tulee, että nykyisten diesel- ja bensakäyttöisten autojen päästöjen pitää vähentyä ja moottoritehokkuuden parantua. Et me tarvitaan nämä kaikki tekijät, jotta se ilmastotalko saadaan suoritettua. Kaikki megatrendit tänä päivänä, tai lähes kaikki megatrendit on meille positiivisia. Jos kohta 2005, silloin kun ala oltiin tuomitsemassa niin kuin auringonlaskualaksi, niin silloin todettiin, että elektroninen media ottaa yli paperinvalmistuksen ja sitä kautta alalla on haasteita. Mutta jos katsotaan tämän päivän megatrendejä, niin kaikki ne on taas sitten kääntynyt meille positiiviseksi. Lähtien siitä, että ihmiset kaupungistuu. Ja se on maailmanlaajuinen ilmiö. Se tietysti näillä kasvavilla markkinoilla tämä kaupungistuminen on erittäin suurta ja nopea kehityksestä. Ja silloin kun ihminen muuttaa kaupunkiin, se rupeaa käyttämään talouspapereita, hygieniapapereita, ruokapakkauksia. Se on niin kuin aivan vahva trendi. No sitten on ennustettu, että 2030-luvulla niin meillä on 2 miljardia uutta keskiluokkaista kuluttajaa, jotka taas käyttää aika useasti sitten kaikkia näitä, mitä äsken mainitsin. Kolmas megatrendi, joka puoltaa meidän asioita, on koko tämä e-kauppa. E-kaupan kasvu on huikeeta tänä päivänä ja lähes jokaisessa pakkauksessa on 5-7 tarraa. Eli siellä on niin kuin suuri kasvu, joka sitten johtaa meidän tarraliiketoiminnan kasvuun muun muassa, mutta samalla lailla kuitujen tarpeeseen, kun niitä pakkauksia lähetetään paikasta toiseen. Eikä sitten vähäisempänä tämä niin kuin raaka-aineiden tiukkuus ja niukkuus, joka tulee tuottamaan sen tilanteen, että me joudutaan korvaamaan fossiilisia polttoaineita ja fossiilisia raaka-aineita, ja sen takia metsäbiomassa on varmasti megatrendimäisesti enemmän käytetty. Mä palaan siihen koko tähän meidän niin kuin suureen ajatukseen siitä, millä tavalla me pärjätään, mutta megatrendit on tällä hetkellä kaikki oikeastaan maapallolla siihen suuntaan, että tämä toimiala pystyy olemaan erittäin vahvasti mukana tässä ilmastotalkoissa. Tämä toimiala pystyy myös olemaan isosti mukana raaka-aineen tehokkaassa käytössä, ja me tuotetaan tuotteita, jotka on kierrätettäviä ja uusiutuvia. UPM-strategia on yksinkertaisesti esitetty tässä, mitä me tästä eteenpäin. Talo on nyt kunnossa, meillä on tase velaton, meillä on 4 miljoonaa velkaa kolmannen neljänneksen jälkeen. 15 vuotta sitten sitä oli lähes 5,5 miljardia. Ja nyt yhtiö on velaton, yhtiön kassavirta on vahva. Yhtiö on viimeisen 5 vuoden aikana maksanut noin 2 miljardia osinkoja, 1,9 miljardia osinkoja. Me on noin 2 miljardia investoitu ja tasetta vahvistettu noin 2,6 miljardilla eurolla. Joten talo on kunnossa, talon toimintamalli on kunnossa. Me saamme nopeasti tuloksia ja on pystytty kyllä parantamaan tuloksentekoa, ja ehkä se
kuvaa parhaiten se, että me se 22 kvartteria on pystytty tulosta parantamaan. Tämä kuva kertoo siihen, mihin me satsataan isosti. Ja tietysti tuo keskimmäinen torni tuossa tai nuoli on Uruguayn selluprojekti, jossa ajatuksena on noin 2 miljoonan tonnin 2 miljardin investointi, joka toisi UPM:lle lisää liikevaihtoa noin 1 miljardi euroa. Selluliiketoiminta ja investoiminen on siitä hyvä, että maailmanlaajuisesti ne, joilla on kuidut hallussa, ne pystyy niitä rakentamaan. Eli jos ei ole sitä plantaasipohjaa rakennettu tai ei ole sitten täällä pohjoisella pallonpuoliskolla semmoisessa paikoissa, jossa on ylimäärä kuitua mahdollista, kuten Suomessa on ollut, niin aika hankalaa on tulla liiketoimintaan. Et tässä se suojaava, alalle tulokynnystä suojaava asia on se, että täytyy olla itse rakentanut se oma pohja sille tulevaisuudelle. Uruguay-hanke on tällä hetkellä siinä vaiheessa, että me on tehty 3-4 vuotta nyt hyvin intensiivisesti töitä ja varmaan niin kuin työn määrästä on 7-80% tehty, mutta vielä on paljon tärkeitä asioita ratkaistavaksi. Me ennakoidaan, että noin puolessa välin ensi vuotta voisi olla päätöksentekohetki, mutta aika näyttää sitten sitä mukaan, kun asiat kehittyy. Tuolla oikealla puolella sitten näette nuo meidän molekyläriset bisnekset, jossa on 2 kasvuhanketta. Toinen on tämä meidän biopolttoaineiden hanke, jossa meillä on suunnitelma Kotkassa tällä hetkellä laajentaa meidän biopolttoaineen liiketoimintaa 5 kertaa niin suurella laitoksella, mitä me rakennettiin Lappeenrantaan. Lappeenrannan laitoshan investointipäätös tehtiin 2006 ja siitä jos vielä perettää taakse, niin 2006 päätettiin aloittaa tämä tutkimus siitä, että voitaisiko me tehdä raakamäntööljystä niin kuin korkealaattoisia polttoaineita. 2012 meillä oli konsepti valmiina, investointisuunnitelma valmiina ja silloin hallitus päätti investoinnista. 14-15 ajettiin tehdas käyntiin, 16 optimoitiin markkinat. Ja nyt se tuottaa keskimäärin korkeampaa tuottoa kuin UPM:n keskimääräiset tuottovaatimukset on. Eli me on pystytty rakentamaan sitä erittäin hyvää liiketoimintaa. Ja jos sitä ajatellaan sitä ilmastoa, niin siinä niin kuin CO2-päästövähenemä yli syklin tai yli tuon life cyclein on 70% tai jopa 80%. Eli erittäin tehokas tapa osallistua tähän ilmastotalkoisiin. Biokemikaalit on äärimmäisen mielenkiintoinen hanke, joka meillä on ollut kehityksessä 2010 vuodesta, jossa me ollaan pilotoitu, konseptoitu, suojattu patenteilla. UPM tekee noin 300 patenttihakemusta vuodessa. Liiketoimintamalli, jossa kiinteistä puuraaka-aineista tehtäisiin molekyylejä. Ja meillä on nyt konsepti oikeastaan selvillä. Me tehtäisiin 2 molekyyliä, joita käytettäisiin esimerkiksi polyesterin valmistamiseen, jota on jokaisen meidän päällä tälläkin hetkellä polyesteriä, tai sitten PET-pullojen valmistukseen, tai jopa siihen, että sitä tuotetta voidaan käyttää biopohjaisesti lentokoneiden jäänestossa, siipien jäänestossa, puhumattakaan sitten pesuaineita tai komposiitteja. Siellä on lukematon määrä erilaisia johdannaisia, jossa voidaan korvata sitten hiilen, öljyn tai kaasupohjaisia tuotteita, jossa taas niin kun mennään suoraan siihen ytimeen siitä, että millä tavalla ilmastotalkoisiin osallistutaan. Me osallistutaan tässä ajatuksessa sillä tavalla, että tuote itsessään korvaa sitten ne hiilen, kaasun ja öljyn. Hanke on niin pitkällä, että siitä tehdään detaali-insinööringiä. Hankkeen lokaatio tulee olemaan todennäköisesti Saksassa, jossa kemian teollisuudella on niin kuin vahva perinne ja se rakentuu kyllä hyvin pitkälle siihen klusteriin, jota Saksassa on. Ja meillähän on tietysti vahva asema muutenkin saksalaisessa metsäteollisuus kokonaisuus. Me ollaan Saksan suurin paperin valmistaja. Vasemmalla puolella näkyy sitten meidän erikoispakkausmateriaalit, jossa UPM kasvaa vahvasti. Meidän tarraliiketoiminta, näitte tuolla, että noin 4% globaali kasvu tarraliiketoiminnassa, noin 1,5 miljardin liikevaihto tänä päivänä ja kasvaa koko ajan. Me on Puolaan rakennettu uusi tarratehdas, tarroja tekevä tehdas, laminointitehdas,
Ja tässä liiketoiminnassa voi jopa pienillä yritysostoillakin edetä. Erikoispaperit on pala, joka on irronnut tietysti tuolta meidän kokonaispaperista, jossa me teemme sekä tarran irrokepapereita että pintapapereita ja erilaisia tämmöisiä pakkauspohjaisia papereita, jossa on tämmöinen barrier capability olemassa. Ja se on kasvanut vahvasti ja nyt meillä on menossa siellä 200 miljoonan euron kasvuhankkeet. Kun katsotaan näitä kolmea, niin nähdään, että näillä kolmella kasvuhankkeella voidaan saada aikaan lähelle 2 miljardin myynnin kasvuja ja erittäin kannattavasti. Yhtiö keskittyy näihin ja yhtiö pyrkii nämä huolehtimaan sillä tavalla, että näistä tulee vahva arvon tuotto. Tämän kuvan otin oikeastaan vain tähän esitykseen sen takia, että halusin kertoa, että metsäteollisuus etenee vahvasti omalla urallaan. Jos tässä on se historia, millä tavalla puu metsäbiomassa on ruvettu maailmassa käyttämään. Ensiksi tietysti energialämmityksen kautta, sitten tuli mukaan niin kuin tukit, sahatavara ja vanerin kautta, joka on erittäin vahva liiketoiminta tänäkin päivänä ja on itse asiassa vahvasti mukana tässä ilmastohommassa. Kuidut on ehkä ollut viimeisien vuosikymmenien merkittävin kuitupohjaisten tuotteiden valmistus, ja sehän on vasta vauhtiin päässyt. Joskin sielläkin tietysti, jos ajatellaan graafisia papereita, niin graafiset paperit elää jo sitten tavallaan jälkisykliä sillä tavalla, että sen kysyntä laskee noin 4%. Mutta sitten taas monen muun noiden megatrendien kautta, niin monet muut noista kuitupohjaista raaka-aineista ja tuotteista kasvaa erittäinkin vahvasti. Ja sitten viimeisenä on tämä biomolekyylit, joka on nyt se metsäteollisuuden läpimurto, joka viimeiseen 10 vuoden aikana on tehty, ja meillä se tarkoittaa biopolttoaineita ja biokemiaa suoraan isossa mittakaavassa, ja monella muulla yhtiöllä ne on erilaisia hankkeita. Ja tämä on se läpimurto, joka tulee kasvamaan seuraavien vuosikymmenien aikana merkittävästi. Ja taas ollaan niin kuin yksi askel pidemmällä jalostaaksemme tehokkaasti meidän biomassa. Tämä kuva kertoo siitä, minkälaisessa liiketoiminnassa me ollaan. Maailma kasvaa, meillä tulee uusia kuluttajia, ihmisiä tulee lisää paremmalla elintasolla. Ja siihen tarvitaan vahva kiertotalous, me tarvitaan kierrättäminen, kierrätysmateriaalit vahvasti mukana. Metsäteollisuus on ollut vahva, maailmanlaajuisesti vahva kierrättäjä, kun katsotaan esimerkiksi paljonko kiertokuitua kierrätetään paperin kierrätyksestä, niin se meidän luvut on ihan omaa luokkaansa verrattuna mihinkään muuhun toimialaan. Me puhutaan 60% kierrätysasteesta ja Euroopassa sitten parhaat maat oli 90% kierrättämisessä, kun esimerkiksi muovissa maailmanlaajuinen kierrätysaste on 11. Et me ollaan oltu mukana ja me ollaan 30 vuotta sitä tietysti koko teollisuus harrastanut. Ja sen täytyy lisääntyä. Meidän resurssit ei maailmassa riitä, jos ei kiertotalous lisäänny. Tietysti me lähdetään ja pohjataan koko tuotamme vastuulliseen toimintoihin ja arvoketjuihin, sitten vahvaan tuotetutkimukseen ja kehitykseen, jossa uskon, että uusia avauksia näidenkin jälkeen tulee tämän biokemian jälkeen. Ja tietysti kaiken tämän tekemiseen me tarvitaan erittäin laadukas porukka sitä tekemään, ja siitä mä oon kyllä ylpeä, että UPM:ssä jokainen ihminen on erittäin hyvin kasvanut yhtiön mukana. Mutta sitten on se, josta aina keskustellaan, että miten sitten metsät riittää Suomessa. Vähän helposti halutaan puhua, että pitäisi niinku rajoittaa metsien hakkuuta, pitäisi rajoita, kiellä, verota on suurin piirtein se ajatusmaailma. Ja mä taas ajattelen ihan toisella tavalla. Mä ajattelen, että meidän pitää saada lisää kuutioita sinne metsään ja meidän täytyy saada lisää pinta-alaa, jolloin me saadaan lisää sinne niinku niitä hiilinieluja ja me saadaan lisää sinne tietysti sitä kautta biomassaa, joka on hiilinieluja, jota voidaan jalostaa tämän kansakunnan edun muitteissa. Ja sen takia me on kuvattukin tämä, että niin kuin tuo maailma kasvaa, niin metsävarojenkin pitää kasvaa, ja siihen me ollaan sitouduttu.
Ja sen takia esimerkiksi meidän Uruguay, niin me on rakennettu sinne 25 miljoonan kuutiometrin hiilinielu. Me istutetaan noin 50 miljoonaa puuta vuodessa, 20 miljoonaa Uruguayssa ja loput täällä Suomessa, niin se on joku 2500 puuta per jokainen UPM-läinen. Että kyllä ei löydy toimialoja, jotka niin vahvasti sitoutuu tavallaan siihen tulevaisuutensa. Tulokset puhuu puolestaan tietysti. Vertailukelpoinen liikevoitto on kasvanut koko ajan. Tuo viimeinen pilari on tuossa last 12 months, eli viimeiset 12 kuukautta kaiken kaikkiaan. Ja samoin vertailukelpoinen ROE, nettovelka, niin kuin sanoin, yhtiöllä oli Q3 jälkeen 4 miljoonaa euroa nettovelkaa. Yhtiö on kunnossa ottamaan nämä kasvuhaasteet vastaan ja sitä kautta parantamaan arvoa, arvon lisäämistä, koska sitä varten me täällä ollaan, että me lisätään omistaja-arvoa. Tässä näkyy meidän jokaisen liiketoiminnan sijoitetun pääoman tuottotavoite. Tässä täytyy nyt muistaa, että energia sijoitetun pääoman tuottotavoite on tuolla 6 paikkeilla, mutta se johtuu siitä, että me arvostetaan energialiiketoiminta koko ajan käypään arvoon, kun muut liiketoiminta on kirja-arvossa, niin kuin tyypillisesti tällä toimialalla kaikki assetit arvostetaan kirja-arvoon. Me ollaan vastuullisesti alan johtava ja me nähdään se me ollaan niin kuin Dow Jones-indeksin kategorileaderi ja tämä on meille erittäin iso arvo. Yhä isompi määrä meidän sijoittajista on niin kuin nostaa vastuullisuuden maailmanlaajuisesti ylös. Jos teollisuudessa noin 10% on sijoittajista yhtenä erittäin merkittävänä kriteerinä vastuullisuus, niin meillä niitä sijoittajia on jo yli 20%. Ja enkä ole yllättynyt, koska yhtiö toimii semmoisella toimialalla. Ja arvonluonti on sitten se viimeinen, joka on itse asiassa tietysti sen johdon tärkein tehtävä. Yhtiö on teidän, yhtiö on omistettu laajasti ja yhtiön johdon tehtävä on arvoa tuottaa laajasti kaikille osapuolille, mutta erityisesti omistaja-arvoa. Ja tässä on kaksi kuvaa, 5 viimeistä vuotta ja ajatus, miltä seuraavat 5 vuotta voisi näyttää. Tästä näette, mihin me on käytetty. Me ollaan tuotu noin suurin piirtein 6,4 miljardia operatiivista kassavirtaa kaikkien kulujen jälkeen, niin mihin sitä allokaatiota. Tämän toimialan kuitenkin tärkeä asia on capital allocation, mihin se tuotto, kassavirta ohjataan, ja meillä se on jakautunut 3 pottiin. Osinkoa me on maksettu viimeisen 5 vuoden aikana kasvavasti noin 1,9 miljardia. Meidän tase on tällä hetkellä alan ylivoimaisesti vahvin, ja sitä me on vahvistettu noin 2,6 miljardilla, ja sitten me ollaan investoitu noin 2 miljardia viimeisen 5 vuoden aikana. Tämä on millä tavalla me on käytetty ja huolehdittu siitä, että me on pystytty parantamaan tämän 5 vuoden aikana joka kvartteri myös tulosta, joka tarkoittaa, että toi vesimylly, joka tuossa vasemmassa reunassa on, niin toimii hyvin. No miltä tulevaisuus näyttää? Tietysti kun tase on nyt vahva, niin me ei tarvita sitä 2,6 miljardia siihen taseen vahvistamiseen. Me ollaan velaton yhtiö tänä päivänä, niin me sanotaan, että tältä se voisi näyttää tietenkin. Tietenkin sitten tulokset ja maailma näyttää, miltä se sitten lopulta on, mutta tämä on meidän näkemys siitä, millä tavalla yhtiö allokoi sitä kapitaalia, koska se on se tärkein asia. Me sanotaan, että me maksetaan houkutteleva, kasvava, stabiili osinko, joka voisi olla tällä 5-vuotisjaksolla 3-4 miljardia, ja sama määrä me sijoitettaisiin kasvuun, kasvuhankkeisiin, jotka mä esittelin äsken tuossa 3 nuolen asiana. Ja samalla pidetään sitten vahvana tase, jotta meillä on liikkumavaraa, jos yritysostomahdollisuuksia tulee. Yhtiö oli 10 vuotta sitten noin puoleksi omistettu velkojen ja osakkeenomistajien välillä, ja tänä päivänä sen omistaa osakkeenomistajat, ja osakkeen tai yhtiön arvo on niin kuin näette, noin 14 miljardia. Vähän riippuu tietysti, millä kurssilla sitä laskee. Ja samaan aikaan me on maksettu noin 2 miljardin osinko. Oikeastaan enemmän, 4 miljardin osinko tässä 10-vuotisjaksolla, 2 miljardia 5 vuoden aikana ja sitä ennen kanssa. Että kumulatiivinen osinko on lähelle 4 miljardia.
tämä on meidän tavoite. Me huolehditaan siitä, että omistaja-arvo on kunnossa. Yhtiön strategian nimi on tänä päivänä Beyond Fossils, eli sinne horisontin taakse katsotaan, että me korvataan koko ajan näitä fossiilisia raaka-aineita, luodaan uusia tuotteita fossiilitalouden parantamiseksi. Ja tämä on se, millä yhtiö kulkee eteenpäin.